Laitetaan tästä nyt pakkanaalit käyntiin kappaleella, joka löytyy Udon juuri niin tuota julkaistulta levyltä nimeltä Dekaden ja biisin nimi on Pain. Taking it.
tää oli siis kappale nimeltä Pain pudonnuvalta Decadent-levyltä. Ja syy miksi mä aloitin tän klinikan tällä kappaleella on sen, koska tää on suurimmaksi meikäläisen ralli. Elikkä suurin osa musiikista on meikäläisen kynästä lähtöisin. Ja tää on erittäin rakas kappale. Tää pääriffi on jostakin niin meikäläisen teinivuosilta. Hyvin kaukaa menneisyydestä. Ja voisin vähän tässä nyt kertoa itsestäni tässä nyt kättelyssä, että elikkä mä oon alunperin Kajaanista kotoisin, muutin 20-vuotiaana sitten Helsinkiin opiskelemaan musiikkia. Ja mitä kainuulainen tyyppi tekee nyt niin kuin jossakin Udossa, joka on niin kuin kansainvälinen orkesteri ja pitkän linjan historia ja näin päin pois. Elikkä satuin vaan olemaan oikeassa paikassa oikeaan aikaan, huomasin aikanaan netissä ilmoitukset, että hakevat kitaristia, ja sitten kirjoittelin kaiken maailman liirunlaarumia sinne ja kuvasin muutamat biisit, omia suosikkeja ihan kamerakännykkämeiningillä, laittoin YouTubeen ja sitten sattui käymään mäihin ja alkoi sitten puhelin soimaan, että miten olisi, että kiinnostaisiko, ja kyllähän se kiinnosti ja sitten meni ihmettelemään meininkiä ja sillä tiellä ollaan edelleenkin, että tässä nyt pari vuotta pyöritty tuolla ympäriinsä ja aika paljon keikkaa soitettu ja hyvä meininki joka suhteessa, että alun perin joskus silloin pikkupoikana kun kuuntelin orkesterin levyjä, niin en välttämättä ehkä olisi uskonut, että jonakin päivänä soitan tässä samassa bändissä, mitä mä just nyt kuuntelen tässä 15-vuotiaan kotosalla. Semmosta. Ja tosiaan jos tulee jotakin kysymyksiä, niin heittäkää ihmeessä vaan. Elikkä tyhmiä kysymyksiä ei oo. Ainut tyhmä kysymys on se kysymys, jota ei koskaan kysytty. Elikkä antakaa vaan paukkua heti, jos tulee joku mieleen. Mutta... Voitko näyttää se vähän räthenkisen riffin siinä alussa? Ah, se pääriffi? Joo. Sehän on aika kasaria. Elikkä siis perus D-pedaali. Ja tällähän niin on rakennettu miljoonia riffejä. Ja tää on yksi niistä. Semmonen. Ja tää riffi on tosiaan semmonen, mikä mulla on ollut pöytälaatikossa vuosia. Mä luulen, että mä olin varmaan 18 tai 19, kun mä tein tän. Että koskaan ei ole aikaisemmin löytynyt niin kuin sopivaa käyttöyhteyttä sillä. Mutta nyt löytyi sitten tämmönen hyvin asiallinen yhteys, missä sitten sain käytettyä sen vihdoinkin. Ja olen siitä hyvin iloinen. Mutta ei siinä mitään. Tässä olisi sitten toinen vähän rässimpi biisi. Tältä uudelta levyltä, eli tää on Rebels of the Night. We'll be right back.
voisin tässä nyt kertoa, että mitä mä tässä oikein niin, soittelen, eli niin, tai, että mikä mun työkalu on. Eli tää on Ibanezin Jem 777 Loch Ness Green vuodelta 87. Mutta mä oon vähän modannut tätä, eli niin, tossa on nyt tallamikkinä Dimarzion Gravity Storm, Orkis on Dimarzion Puff Pro. Ne on Puff Pro aika näkkäriä. Mä haluaisin vähän enemmän niin kuin semmoista beefiä siihen ja semmoista niin kuin hyvää heavy metal attackia. Ja sitten kaulassa on Dimarzion Evo, joka on aika tykkimikki, eli niin kun soittaa kaulamikillä, niin tätä siellä on tosi hyvä se erottelu ja kaikki ääni ja artikulaatio ja näin päin. Lisäksi tämä on sen verran vanha, että tähän on täytynyt vaihtaa melkein kaikki niin kuin kulmat osat, tai noin metalliosat, eli tässä on niin kuin just viime vuonna vaihtunut. Uudet virityskoneistot, uudet virityslukot, uusi talla, uusi lekusuojus, uudet nauhat. Eli tämä on käytännössä nyt niin kuin lähes uutta vastaavassa kunnossa, vaikka mikä onkin jo kohta 3 vuotta. Ja tämä on yksi meikäläisen suosikkikitaroita, eikä pelkästään niin kuin sen takia, että tämä on niin härskin väri. Eli värihän on paljon tärkeämpi asia kuin se, että minkälainen kitaralla on oikeasti sopia. Se, että kun ihmisiä alkaa oikeasti vituttaa, kun näkee, että se tietää, että tekee jotakin oikein. Semmoista kysymyksiä tässä vaiheessa. Hiljasta. Eikä siinä. No nyt kun on soitettu tämmöistä ihmehumppaa, niin soitetaan vähän tämmöistä herkistelyä kanssa, että niin voitte tarttua vieruskaveria kädestä ja miettiä, kun kailo on vaikka sytkärit sillä taskusta, niin tässä lähtee semmoinen kappale. Niin uudelta levyltä kuin Secrets in Paradise. Tarkistetaan kuitenkin vire ensin, ettei kuulosta ihan hirveä. Hey!
semmonen ballaadi oli se. Kysymyksiä tässä vaiheessa. Tähän biisi oli aika tämmönen niinku Scorpions henkinen nyyhkyballaadi, ja se oli, tääkin on itse asiassa niin sen takia valittu tähän nyt soitettavaksi kappaleeksi, koska tää on suurimmaksi osaksi meikäläisen kynästä lähteisiin, ja tässä niin meikäläisen oli niinku just semmonen juustonen kasari Scorpions balladi, plus sitten toi kitarassa oli aika tommonen niinku Gary Moore henkinen, että niinku kaksi semmoista vaikutetta yritin ympätä yhteen biisiin, ja siinä varsin kelvollisesti omasta mielestä myös onnistui. Ja tää on ihan niin onnistunut laulu. Ja varsinkin kun kuuntelee tätä Udon laulun tulkintaa, niin se on melko raastavaa ja jylhää meininkiä. Varsinainen tunteiden tulkki. Siinä on semmoista niinku elämän tuskaa ja meininkiä. All right. Jos ei ole nyt tällä hetkellä kysymyksiä, niin laitetaan tästä vielä vähän tämmöstä vauhdikkaampaa matskua. Tässä on semmoinen biisi kuin Under Your Skin. Ja jos mä kerron vähän tästä niin biisin syntyhistoriasta, niin tää oli yksi viimeisiä biisejä, jotka valmistui tähän levylle. Ja me tehtiin studiossa tää silleen niin kuin, ihan tosta vaan silleen niin polkasti. Noissa on mennyt pari kolme tuntia, niin oli biisi valmiina niin alusta loppuun. Että tää oli aika semmonen spontaani juttu, ja tässä on ihan maukasta kitarointia. Ainakin omasta mielestä. Ja katsotaas, miten tää nyt lähtis. Vähän jännittää nyt, että miten juntin käy. Elikkä biisin nimi on Under Your Skin. We'll be right back.
Semmosta. Kiitoksia. Kiitoksia. Semmosta rankkaa meininkiä oli siinä. Mulla ei nyt tällä kertaa enempää biisejä soittaa. Mä soitin tässä nyt nämä 4 biisiä, mitä mulla oli varattuna. Elikkä nyt vois kysymyksiä vaan heitellä. Kyllä varmaan jotakin on herännyt. Ehkä. Antaa tulla. Tekniikkaharjoittelu liksi. Minkä tyyppinen se voisi olla? Tiluttelija, mutta niitä on niin paljon. Niitä on niin paljon. Favoritti. No, yksi mitä mä tykkään itse tehdä paljon on niin sanotut oktaavikerrannaiset. Elikkä soitetaan niin kuin sama kuvio kolmesta eri oktaavista. Elikkä sormitus ja niin sävelet on aina ihan samat, mutta niin sillä saa tehokkaan kuuloisen jutun. Eli otetaan tämmönen yksinkertainen vaikka C-duurissa. C-duurissa... eli käs, tosta noin. Ja otetaan A-molle, sit saa ehkä C-duuri A-molle morita tässä. elikkä tämmönen. Tossa on noi sävelet. Elikkä C, E, E, F, E ja A. Elikkä... Ja sitten liuutetaan etusormeen vielä niin kuin yksi pykälä alaspäin B, eli meillä on... Ja nyt vaan niin kerrataan nämä kaikki, koska mä ajattelen aina nämä niin kuin kaksi kieltä aina parina, eli kaksi ylintä kieltä, eli E ja B kieli, tai E ja H kieli, ihan miten vaan. Eli ne on parit, sitten G ja D kieli on parit, ja A ja E kieli on parit. Eli otetaan ihan täysin sama sormitus, samat sävelet. Ja sitten sama kuvio. Ja sitten vielä viimeisen. Eli samat sävelet, aina niin kuin kaksi kieliryhmää. Tai kaksi kieltä, niin se on yksi ryhmä, eli kolme ryhmää yhteensä. Ja sitten niin keksitään siihen joku noheva, järkevä patterni, eli kuvio. Ja otetaan vaikka esimerkiksi tuommoinen ja sitten toistetaan sen. Ja sitten vielä viimeisestä oktaavista. Ja lopetetaan nätisti C. Elikkä sitten voisi soittaa jotakin tämän tyyppistä. Yksinkertainen, mutta tehokkaan kuulonen juttu. Ja sitten kun nostetaan vähän tempoa, katsotaan miten osaisinko mä soittaa. Joku tommonen. Elikkä kannattaa ehkä treenata sitä niin kuin oktaavi kerrallaan. Ja sitten kun se alkaa sujua, niin heittää sinne sen seuraava oktaavi. Hyvin simppeli ja käyttökelpoinen, ja tästähän voi keksiä tuhansia eri variaatioita, että vaan luovuus on rajan ja taivas kattoo. Elikkä toi on semmonen ihan perus tilulilu hässäkki, jolla voi tipauttaa kavereitten leuvan lattiin. Semmonen, kelpasko tää? Hyvä, mahtavaa. Lisää kysymyksiä. Antaa tulla vaan. Hiljasta on. Ei siinä mitään. Jos tulee jotakin mieleen nyt myöhemmin, niin mä tässä pyörin kuitenkin täällä messualueella nyt hamaan loppuun asti, että tulkaa nykimään hihasta tai jotakin. Että mulla ei oikeastaan tämän enempää nyt tällä erää ole kerrottuna. Toivon, että olette viihtyneet ja haluan kiittää Markun musiikkia ensinnäkin koko tämän messuhässäkin järjestämisestä. Sitten Ivonets ja Mesabugie ja Levytukku, joka on ollut meikäläisen yhteistyökumppani jo vuosia. Eli kiitoksia heille kaikille tästä arvokkaasta systeemistä. Ei muuta tällä erää. Kiitoksia, kun jaksatte vaivautua paikalle. Ja tulkaahan katsomaan keikkaa, jos satutte olemaan huudeilla.